Moikka! Tänään tehdään tomaattikeittoa ja sen pinnalle fetahöystöä. Se höystönimi ehkä vähän harhaanjohtava, mutta fetakuutioita, vähän punasipulia ja yrttejä. Mutta aloitetaan siitä, mulla on vesi kiehuu, lisään sinne porkkanaa, sipulia ja sitten tosta sellerikuutioita. Annetaan muutama minuuttinen tuossa kiehahtaa, ei kuitenkaan liian paljon. Mulla on hyvin pieneksi leikattu kuutio, se kypsyy nopeasti. Valkosipulia mukaan ja nyt kerrataan vielä tämä valkosipulin käsittely. Tässä on kuorellinen valkosipulin kynsi. Veitsen lappeella vähän painatte tuosta päältä, kuuluu vähän pienen rusahdus. Ja tämän jälkeen tästä kantapäästä, mistä tässä sipuli on kiinnittynyt, niin leikkaatte tuommoisen pienen siivun pois, niin tämä kuori lähtee tosi nätisti irti. Ei tarvita mitään valkosipulin kuoren poistajaa. Se menee tällä tavalla ihan hienosti. Kasvikset on muutaman minuutin kiehuneet ja nyt lisätään joukkoon sitten paserattua tomaattia. Saadaan hyvä tomaatin aromi tähän mukaan. Sitten tässä kohtaa vähän lisää sokeria. Yleensä tomaattiruokin kannattaa aina pistää sokeria mukaan, niin tulee entistä parempaa. Oreganoa. Ja suolaa ja pippuria. Tehdään sitten tämä höystö, eli mulla on täällä salattijuustokuutioita, huolellisesti vesi on niistä valutettu pois. Kannattaa vielä varmistaa, koska sitä suolavettä me nyt ei tähän höystöön tarvita. Punasipulia, sitten basilikan lehteä. Sekoitetaan ainekset huolellisesti, tämän jälkeen laitetaan keittokulhoon herkullista tomaattikeittoa ja päälle sitten tätä feta, punasipuli, basilikahöystöä. Laitetaan keitto lautaselle ja tässä nähdään tämmönen hyvä sakea keitto. Yleensä keittojen ongelma on se, että lientä jää, mutta kiinteitä aineita vähän liian vähän, niin sitä lientä nyt ei tarvii hirveästi sinne pistää. Pinnalle no juustokuutiot. Tähän aikaan vuotta lämpimät keitot on parhaimmillaan ja tässä on loistava esimerkki siitä. Lisää loistavia esimerkkejä löytyy sitten meidän ohjelman nettisivulta. Käykää kurkkaamassa sieltä ja hakekaa vaikka joku loistava kalakeitto viikonlopuksi. Nähdään, moi moi! Continued.